Me ollaan kerrottu paljon niitä asioita, mitä me edellytetään toimitusjohtajalta, niin mitä me sitten tarjottaisiin meidän toimitusjohtajalle? Me ollaan muutostoimisto ja meidät tunnetaan erityisesti meidän strategisesta otteesta. Se tarkoittaa sitä, että täällä on aivan varmasti kiinnostavaa, että täällä on luova joukko, ketterä joukko, ajattelijoita, joiden kanssa varmasti voi kasvaa ja kehittyä. Tulla haastetuksi ammatillisesti, mutta kuitenkin turvallisesti. Mä ajattelen, että Ellun kannat on yksi fiksuntia työyhteisöä, missä mä oon ollut koskaan ollut töissä. Meillä on talo täynnä ihmisiä, jotka omaa uskalla väittää, että Suomen parasta näkemystä siitä, että mitä tässä maailmassa tapahtuu. Ellun kannoissa on siis mahtavia ihmisiä, jotenkin niin kuin itsenäisesti ajattelevia, semmoisia puolanarkistisia toimijoita, jotka niin kuin pystyy niin kuin luomaan niin kuin hämmästyttäviä niin kuin asioita asiakkaille. Niin kuin avuksi ja tueksi, ja päivät ei varmaan ole samanlaisia koskaan. Täällä pitää uskaltaa niin kuin laittaa silleen itsensä likoon, ja pitää uskaltaa olla niin kuin tarvittaessa vaikka se niin kuin pöydän hölmöin tyyppi. Ellun kannat tarjoaa uudelle toimitusjohtajalle toivottavasti myös hallituksen, joka kykenee sparraamaan ja haastamaan ja tukemaan toimitusjohtajaa tässä työssä. Me tarjotaan myös aivan varmasti vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Tämä toimiala, niin kuin moni muukin toimiala, on isossa muutoksessa ja se on innostava ja kiinnostava mahdollisuus niille, jotka osaa ottaa sen vastaan ennakkoluulottomasti. Me halutaan paitsi olla itse se organisaatio, me halutaan myös tarjota sitä samaa ajattelutapaa ja uteliasta ja ennakkoluulotonta ajattelua meidän asiakkaille. Me tarjotaan meidän toimitusjohtajalle mun mielestä Suomen, ellei koko maailman, paras jengi tekemään yhdessä töitä.